suoraan eduskunnasta. Presidentti lähtee nyt mukaan. Herra Eversti-luutnantti. Kansakunnan kohtalo on pöydällä. Otetaan sinut nyt mukaan. Mihin? Niin, totta kai. Haluan sanoa, että olen iloinen siitä, että minuun luotetaan. Ja että saan olla mukana tässä. Vallankumous. Mä olen mukana salaisessa tehtävässä. Ståhlberg. Kyhditty. Mä peruutan. Ei sitä enää voi. Koska tässä on isoja voimia taustalla.